Lämpimästi tervetuloa seuraamaan Seiskan viisuhuumaa. Tässä ohjelmassa tähtivieraiden lisäksi meidät siivittää Euroviisufiiliksiin myös Grand Passione Kuohuva. Ja hei, tervetuloa Viki Rosti meidän vieraaksi. Hei, kiitos. Ihana nähdä. Chin chin. 70-luvulla menit sitten oikein hurjaa tahtia. Tuli Menolippua ja Jolinea ja On voimissain, Soita kelloa, näitähän riittää. Joo. Biisejä ihan reippaasti. Joo, ja 70-luvun lopulla mä myöskin osallistuin sitten pari kertaa Itä-Blokkien maissa tämmöisiin kilpailuihin. Se oli sellainen ohjelma kuin 8 iskelmää studiossa ja sitten oli Kotvallovissa sellainen nuorten solistien laulukilpailu, johon joka maiden, sosiaalisten maiden plus Suomen edustajat sai lähettää tai edustajan sinne sitten paikalle, ja mä edustin Suomea sitten vuonna jotain 70 jotakin. No sit hiukan tasapainoa siihen, niin oli 8 vuotta ollut hiljaisempaa ja edellisestä albumista aikaa, kunnes sitten niin kävi tällainen tapaus, että Petri Laaksosen kanssa vähän juttelit ja sitten lähdit Euroviisuihin edustamaan meitä. Jaha, sä oot tehnyt selkeästi, selkeästi työtä. Miten siinä sitten kävi? Millähän suostutteli sut mukaan? Niin. Joo, siinä kävi siis silleen, että mähän olin saanut kolmannen lapsen Ellan 3 kuukautta aikaisemmin ja olin kotiäitinä. En ollut tehnyt laulukeikkoja oikeastaan moneen vuoteen paljon mitään. Sitten Petri soitti ja ehdotti, että hänellä olisi tämmöinen. Tai ensin se kysyi, että onko mä alle 30-vuotias. Se oli ensimmäinen kysymys. Että joo, kyllä, että mä olin 28. Aha, no sitten siinä tapauksessa kiinnostaisiko mua osallistua Suomen Euroviisukarsintaan. Mä sanoin, että en mä tiedä, että en mä halua minnekään Euroviisuihin lähteä, että voin mä siihen karsintaan osallistua, mutta jos sä lupaat, että se ei voita se kappale, niin sitten katsotaan. Ja sitten vieläkin epäröin, ja muistan, kun juttelin Kirkan kanssa, esimerkiksi Kirka sanoi, että nyt ämmä lähet sieltä kotoa, että nyt riittää jo se lasten kanssa kotona oleminen, että mä haen Kaisaniemen puistosta isoimman risun, mitä sieltä löytyy, ja tuun mätkimään sut ulos sieltä. No sitten karsinnat voitit vuonna 87 hiukan vajaalla 17 000 postikorttiäänellä. Niin postikortteja. Mitä muistoja sulla kumpuaa tuolta karsinnoista ja mitä sitten pyöri päässä, kun sä kuitenkin voitit ne? Niin. Siinähän sai odotella melkein 3 viikkoa ennen kuin ne tulokset selvisi. Ja niitä väliaikatuloksia tai tietoja ei saatu mitään Yleisradiolta. Okay. Ei mitään tihkunut minkäännäköistä vinkkiä, että miten siinä niinku sitten kävisi. Kunnes sitten ovikello soi ja mä katsoin siitä luukusta tai siitä ovisilmästä ja mä näin siellä Petri Laaksosen ruusukimpun kanssa. Mä vähän rautin sitä ovea, josta mä vedin sen takaisin kiinni, mutta ei, näinkö tässä nyt on käynyt, että voitto tuli sitten Martti Laaksoon. Ja oliko se järkytys? Se oli järkytys. Mikä? Se oli kyllä aikamoinen shokki. Se tuntui hirveän kivalta ja mukavalta tietysti, mutta sitten kun rupesi ajattelemaan sitä, että mitä kaikkea tässä on nyt edessä, kun mä tavallaan niin äitiyslomalta aloitan nyt sitten niin ihan syvästä päästä suoraan, niin kyllä siinä aika paljon unettomia öitä vietettiin ja jännää oli. No, 100 salamaa kuultiin vuonna 87 sitten Brysselissä ja mukana tuona vuonna oli 22 maata. Johnny Logan vei voiton ja sä tulit siellä. Joo. 15. Joo. Ja sitten on otettu kuva ilmeisesti jälkitunnelmista. Joo, tämä on otettu mun esityksen jälkeen tähän suureen helpotukseen. Juon pullollisen konjakkia. Joku toi mulle sitten taakse tuollaisia, kyllä se maistuu hyvältä. Tällainen pikkupullo. No niin, joo. No joo, pullollinen kuitenkin. Hyvä tarkennus. No mutta oliko niin kuin, jos miettii tätä kuvaa, niin mitä sulle tulee tästä hetkestä mieleen ja niistä ihan ensimmäisistä fiiliksistä, kun olit tullut lavalta? Ja joo, se varsinainen Euroviisu hässäkkä siellä, se koko viikko Brysselissä, niin se oli aamusta iltaa oli ohjelmaa, siellä on kaiken maailman treenien lisäksi, siellä on kaikkea muutakin pippaloita järjestetty ja pääsin jopa tapaamaan Belgian kuningasta ja kuningatarta. Mulla oli Ella-vauva mukana, Ella oli silloin 8 kuukautta vanha ja koska mä vielä imetin, niin Ella piti olla mukana ja se tavallaan vähän rauhoitti tilannetta, että mä en ihan jokaisen kissaristiä sen pystyi sitten kieltäytymään sillä varjolla, että sai vähän levättyäkin. Toki mulla oli pari ystävätarta mukana, jotka auttoi Ellan hoidossa ja mun mies myöskin tietysti.
Se viikko meni todella nopeasti. Bryssel oli ihana kaupunki, vaikka me asuimmekin pahamaineisessa hotellissa, jossa kuulemma Hitler oli asustanut myöskin joskus aikanaan. Ja kaikki järjestelyt sujuu aivan loistavasti. Ja Johnny Logan on ihana tyyppi oli. Joo, mä oon haastatellut häntä kerran. Ootko? Joo, joo. Oi, wow, joo. Oikein mukava. Muistan, että mun esitämisvuoro oli pari numeroa Johnny Loganin jälkeen. Ja muistan, kun Johnny Logan meni sinne lavarakenteiden alle polvilleen hukoilemaan ja teki ristimerkin. Ja sitten hän tuli hyvin rauhallisena sieltä pois ja kiipesi lavalle. Ja sitten mä ajattelin mun esityksen jälkeen, että olisikohan munkin pitänyt käydä vähän rukoilemassa. Entäs sitten tämän vuoden Euroviisut ja meidän Euroviisu-edustajaksi valittu Kääriä, niin mitä mieltä oot hänestä? No ensinnäkin, hyvä Vantaa! Yes. Nyt on toinen edustaja Vantaalta. En tiedä, onko tuossa meidän välissä ollut yhtään vantaalaista edustajaa. Mutta mä olen siis aivan vakuuttunut, että me pärjätään todella hyvin. On mahdollisuuksia jopa voittoon. Tai itse asiassa mä ihan kyllä uskon, että me voitetaan. Millainen tyyppi hän on sun mielestä tai millainen se kappale on? No se kappale on crazy. Se on ihan sitä ei voi kuunnella hymyilemättä eikä katsella sitä videoa. Ja se ei ole kuitenkaan semmoinen liian vakava. Siinä on myöskin semmoista humoria ja hauskuutta, että itseironiaa. Ja ihanaa, miten Kääriä joka kerta laittaa itsensä ihan täysillä siihen peliin. Ja nyt mitä on somesta seurannut, kuinka hän kiertää nyt ympäri Eurooppaa promoomassa sitä Euroviisu-esitystä, niin hän tekee kyllä todella, todella kovaa duunia, kun vaan raukka saisi vähän levätäkin välillä. No mitkä olisi sellaiset kultaiset vinkit sitten hänelle, että millä pärjää tai mihin sä luottaisit, jos menisit uudestaan Euroviisuihin? Mitkä on ne sellaiset vahvuudet, mitä kannattaa käyttää hyödyksi siellä? No musta tuntuu, että yleisö ja ihmiset ihan joka puolella maailmaa kyllä vaistoa ja erottaa sellaisen epäaidon ja feikin ja teeskentelyn. Kannattaa olla oma itsensä ja aito itsensä, niin se mikä sisimmästä lähtee, niin se menee kyllä sielusta sieluun. Hyvä vihje, hei. Kannattaa tarttua siitä kiinni. No entäs aiot sä itse katsoa nyt sitten tänä vuonna, tai oot sä ylipäätään niin kuinka aktiivisesti seuraat? Joo, mä oon ihan Euroviisuhullu. Joo. Mä kuulun Facebookissakin Euroviisuryhmä, kaikkiin niihin Euroviisuryhmiin. Mä aion tilata itselleni Kääriä korvikset ja mä oon pyytänyt sen varsinaisen viisupäivän vapaaksi. Mulla ei ole keikkaa silloin ja me kavereiden kanssa kokoonnutaan katsomaan Euroviisuja. Nyt tässä juuri suunnitellaan, että mikä meillä olisi sitten meny, että pitäisikö se olla jotain liverpoolilaista, eli jotain maksa-allasta. Että mitä sitten keksitte? Maksalaatikkoa varmaankin jostain uima-altaasta. Aiotteko koristella sitten tilaa vähän sen? Joo, tai kyllä me jotain. Joo. Hyvä, meillä on lippuja ja kaikkea tällaista. Joo. Ja hyvin valmistauduttu, kyllä kuulostaa nyt jo lupaavalta. Joo. Hei, kiitos Viki tosi paljon, että tulit meille vieraksi. Ja ihanaa Euroviisuviikkoa sinulle. Kiitos. Me nähdään seuraavassa ja viimeisessä jaksossa, missä on yllätysvieras. Kuka se on, niin se selviää sitten ylihuomenna. Kiitos myös teille katsojat ja moi moi!